onkin niin halpaa tää sähkö, että pistetään koneet pyörimään. Missäs meillä on pesuainetta? Tuolla komeilla. Oho, nyt kulahti vähän liikaa. No ei se haittaa. Tulee puhtaampaa. Tää on nyt vähän kallis pesu, mutta meillä on nyt niin halvat sähkön hinnat, että antaa mennä. Siinä se lähti menee. Sitten saatiin lahjoituksena tällainen pikkukamera. Kiitos lahjoitukset. Siinä on muistikortti täys. Tässä on memorystikki muistikorttina. Ja mulla on vaan noita pieniä kortteja. Jos jollain on lahjoittaa memorystikkiä vähän isompaa, niin tänne kiitos. Euroviisut lähenee. Euroviisut. Mihinkähän ihmeeseen mä oon hukannut sen yhden vahvistin räkki himmelin. Ei oo täälläkään. Ne on näitä tän aikaisin muttuja. Mistä mä sen löydän? Voisiko se olla täällä? Mitähän täällä? Täällä on jotain tähellisiä juttuja. Tää hankala on. Mennään tänne. Tää on vähän tukos. Missäköhän se muuten voisi olla? Mikähän toi purkki on? Näitkin pitäisi jonnekin järkevään paikkaa laittaa. Tämä on ihan liian ahdasta. Mun piti tehdä tähän pöytä ja kahvi paikka, mutta se ei nyt sitten ihan toteutunut. Minnekköhän ihmeeseen mä oon ne laittanut? Voi voi. Siinä on muuten helvetin hyvä koppa. Ei ole vielä laitettua joo, mutta emolevy varmaan pitää vaihtaa ja sitä rataa. Tosi tilana mahtuu kaiken näköistä. Miks tän nyt sitten laittaisi? Ei se nyt mene mikään. Vaan löydy. Mikäs sä oot? Sanomme. Miten tää voi olla kaikki näin sormussa? Mitäs tää nyt sitten? Aika iso on. 12 volttia. 1500 wattia. Tää ei nyt se mitä mä etsin. Tää pitäis siivota joskus. Nyt en jaksa. Mutta puuttuu nyt sitten. Ei löydy sitä mitä etsitään. Surullista. Ei löydy. Minnekähän mä oon sen tuntonne? Mä jonnekin oon ihan varmana sen. Mulla on muistikuva, että mulla ois niitä kaksi. Mutta eihän mä nyt voi varma olla. Voisko olla tänne alle tumpattu? Ei oo. Jossain täällä mä sen viimeksi on nähnyt. Tai sit niitä on vaan yksi. Sekin on meinaa mahdollista. Olisiko tuossa stereomodulaattori?
On. Stereomodulaattori. Se laitetaan muuten tänne. Mä tartten. Mikäs toi muuten köllättelee tossa? Ei oo oikee. Ei oo oikee. Ai vittu, kun sattui jalkaa. Ja tänne satui yhtään valoa sammaa. Noin. Tänne täytyis saada hei se stereomodulaattori. Tollanen ihmeellisyys. Semmonen me tarvitaan. Pasiradio pitää kuulua stereona. Sen paikka tulee sit siihen. Laitetaan vaikka tosta. Nyt täytyy vaan tarkkailla, ettei nää lämpene liikaa nää junitit. No, sit ois mahdollisuus nostaa tota yhtä vähän ylemmäs. Ettei käy hassusti. Laitetaan se nyt vaan vähän hämyyksi siihen kiinni, että saadaan siihen vaan sitten tota videosignaaliin. No siinä on vahvistinta. Ja sitten audiosignaali ryöstö jostain. Se on sitten siinä. Tasojen säätö. Toi riittää toistaiseksi. Laitetaan varmuuden vuoksi tänne tota suojalevy. Nonni, nyt se on laitettu. Mistähän mä löytäisin toisen tollasen? Onkohan mulle edes toista, kun mä en muista ihan varma. Splitterinä näitä nyt käytetään. Eli sieltä tulee niinku kaksi ulos per kortti. Stereo ulos tulee. Nyt meidän pitäisi päästä ronkkimaan tänne taakse vähän sen katsomaan, mitä täällä on. Silloin kun ollaan täällä tekemässä lähetystä, niin me ollaan niinku tällaisessa paikassa. Missäs meillä on nyt se meidän modulaattori? Onko se nyt sit tämä alimmainen tässä? Häh? Tääks se nyt sitten jo? Siihenkö se tulla tupsahti? Siellä on XLR niinkö? Audioineen, kun se on... Mistäs tänne ääntä saadaan sisälle? Video inni saadaan helposti. Joudutaanko me tosissaan rakentaa viisnappainen dinliitin, että me saadaan äänet sisään tänne purkille? Ilmeisesti. Mutta tutkitaan tilannetta. No niin, nyt siellä on ainakin virrat jo. Päästään kohta tutkimaan, että miten se toimii. Kun tietäis, miten tää... Mitä tota... kanavia tässä on? Mitäs nippeleitä nää? En mä jaksa enempää. Jatkuu taas vähän ajan päästä tää homma. Täällä on tällainen sekameteli taas menossa. Otetaan vettä vähän, niin jaksetaan. Ihan toisella tavalla. Ylihuomenna otetaan vähän muuta kuin vettä. Nyt otetaan vettä kulkaas täällä. Mihinkä ihmeeseen mä oon hukannut sen yhden rakkiunitin? Siis mulla on muistikuva, että mulla olisi ollut niitä kaksi, mutta eihän me nyt tietenkään voi varmaan olla. En voi. Mihinkä mä olisin sen tunkenut, jos mulla sellainen olisi? Ei löydy, ei. Tällästä tää on. Tällästä tää oikeesti on. Nonni. Jatketaas taas. Kyllä se stereoääni pitää saada tänne. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. On täällä kanavia vielä vaikka kuinka ja paljon. Tossahan niitä näkyy.
Tuossa näkyy tämän verkon analogiset kanavat. Se on toteutettu tälleen. Ja tässä on tämä niin sanottu tähtipiste. Ja tuolla on tosiaan noit hommeleit. Mennään tälleen.